television, jossa ainakin 10 kanavaa on. Istun tuolissa iso maha synissä, etkä nouse siitä ennen yhtä. Sitten käännät kolmoselle ja annat aikasi mainoksille. Ruohesi varmasti alkaa kasvamaan, kun käytät Violan kanan kakkaa. Mitä hyötyä tosta tiedosta on, kun olet vuokrannut? Kerro talo asunnon, Playboyn tyttö sano. I like you. Sä vastaat kuiskaten. I like you. Orjassa oot, ei sille mitään voi. Orjassa oot, televisioon. Orjassa oot, ei sille mitään voi. Orjassa oot, televisioon. TV:n orjaksi sinut ristitään ja huonoon maineeseen naulitaan. Kun TV:stä ohjelmat ohi on, hommaat itsellesi videon. Ainakin sata ja taas vain jatkuu tämä sama rata. Sä sanot, että Simon mainos on puppua, koska se myy 99 tuulipukuja. Seuraavana sulle pieni esimerkki. Osta verkkarit ja heitä pitkä lenki. Vierä oikein grillin kautta, niin voit sä makkarankin itsellesi suoda. Orjassa oot, ei sille mitään voi.